Ota uusiksi. Yes. Ota heti, mennään kuunnella tota hetki. Kyllä kuunnella vaan. Joo. Ja lähtee. Paella kätis tuli tekee. Vertaa uusiksi. Paella kätis tuli Yeah. Paella kätis tuli tekee meitä liison. Uudestaan vaan. Slää. Oh, yeah. Tolleen joo. Ollaan just noin. Joo. Paella kätis tuli. No, uusiksi vaan. Jatketaan tästä näin. Cash. Bad. Ammo. Ei tuu vieläkään. Ota uusiksi vielä. Eikö se ole hyvä soundi? Toi oli kyllä aika auto. Haista säijä! Ai, että mussa on vika. Onko se varmaa? Joo. Oli hemmetin hyviä. Jos sä et muuta sun asennetta, niin mä vedän sut levyks tähän näin. Niin täällä oli muuten väärä autotunne hei asetus. Mä vedän sut levyks tähän näin. Täällä ei tapahdu mitään pahaa eikä laitonta. Morjes! Noni.